Se on hyvä se semmonen imuri sitten aivan varma. Saa ihan hyvin selvää mitä sä puhut. No se on aina vaan parempi tietysti myös. Onko sulla vaikeeta ymmärtää ihmisten puhetta? Niin. Eihän se tietenkään minulle kuulu, mut... Kenenkaan mä oon Hetkinen, en mä oo. Putkimies. Squeak six. Mitä käyttäis kautta? Jumalauta. Miinus 951 äijä meinissä. Vittu mä en Joo, peili elää vittu kestä spämmin tätä noita. touhua. Vittu. Näillä jonneilla meni moti tosta jo. Älä vittu spämmin noita putki.